Se, mitä mulla oli sydämellä tälle illalle, mihin mä annoin jo ohjeet teille alussa, niin mä jaan sulle muutamia raamatun paikkoja. Me halutaan yhteisellä uskolla, mä haluan aktivoida meidän uskon yhdessä, että oikeasti ne asiat menee eteenpäin. Ja sitten kun Herra antaa sulle askeleita, toimintasuunnitelman, niin on valmis sitten ottamaan niitä askeleita eteenpäin. Mä haluan liittyen tähän toiseen lappuun, mikä sulla on käsissä, kun me puhuttiin asioista, mitkä estää. Niin yksi asia, mikä estää meitä menemästä eteenpäin, on meidän menneisyys. Filippiläiskirje 3:12 sanoo, että ei niin, että jo olisin sen saavuttanut. Filippiläiskirje 3:12. Että jo olisin tullut täydelliseksi, vaan minä riennän sitä kohti, että minä sen omakseni voittaisin, koskapa Kristus Jeesus on voittanut minut. Amen. Ajattele, se hinta on maksettu, työ on tehty. Me kuulutaan hänelle, hän on meidän. Ja me riennetään sitä kohti. Veljet, minä en vielä katso sitä voittaneeni, mutta yhden minä teen, unhottaen sen, mikä on takana. Sano mun kanssa, unhottaen sen, mikä on takana. Anna tämän olla semmoinen hetki, kun me yhdessä rukoillaan kohta. Ja tuodaan asioita ja laitetaan ne tuonne romukoppaan, tuonne roskikseen. Että tosissaan sä jätät asioita, jotka on sieltä menneisyydestä taakse. Jos et sä oot käynyt kasteella, niin käy kasteella tässä kuussa. Sen jälkeen, kun sä oot tullut uskoon, on tärkeää, että sulla on, sun vanhalla elämällä on hautaamispäivä. Se on kastepäivä. Et kerta kaikkiaan sinne kasteen vesiin, se vanha jää taakse. Ja nyt et elä enää sinä, vaan Kristus elää sinussa. Vanha on kuollut, uusi on tilalle tullut, sä oot uusi luomus. Mutta Raamattu jatkaa tässä, unhottaen sen, mikä on takana ja kurottautuen sitä kohti, mikä on edessäpäin. Jos sä elät eilisessä, niin sä et voi ikinä kurottautua sinne, mikä on edessäpäin. Ja Paavali tässä kohtaa oli jo nähnyt valtavia asioita. Eli kysymys ei ollut sitä, että hän oli täys epäonnistuja. Vaan hän jätti ne asiat, okei, mä oon tehnyt tämän, mutta parhaat päivät on vielä tulossa. Älkää kaikki taputtako samaan aikaan. Tervetuloa suomenkieliseen kokoukseen. Minä riennän kohti päämäärää voittopalkintoa, johon Jumala on minut taivaallisella kutsumisella kutsunut Kristuksessa Jeesuksessa. Eli kun me ymmärretään se, että jätetään ne asiat sinne, mitkä on takanapäin taakse, ja sitten me lähdetään eteenpäin. Jotkut voitte laittaa teille siihen toiseen lappuun, että joitakin asioita, mitkä on sun menneisyydessä. Että aina kun sä tuntut, että sä otat yhden askeleen eteenpäin, niin vihollinen muistuttaa sua jostain, mikä tapahtui takanapäin. Tänä iltana kerta kaikkia asioita, mitä me jätetään taakse. Tiedätkö, joidenkin ihmisten kanssa, kun sä juttelet heidän kanssaan, niin he tuo aina sen esille. Niin kuin eräs suomalainen opettaja 90-luvulla, kun mä kuuntelin hänen saarnaansa, sanoi näin, että isä löi mua kuolleella oravalla, kun mä olin lapsi. Se oli hyvin kuvaava ja värikäs, ikuisesti muistan sen. Kaveri taisi olla Turusta. Ja ajattele, eihän se ole lapselle, se on kauhea tilanne, jos näin kävi. Mutta tiedätkö, jos sä aina tuot sen esille joka vuoden näkykonfassa, joka vuoden näky viikonlopussa, että tällainen tapahtui mulle vuonna 1974. Rakas ystäväni, siitä on 50 vuotta. Olisiko aika jättää se taakse? Ja mä käytän huumoria siitä syystä, että me voidaan tietyllä lailla nähdä Jumalan suuruus ja sitten se, että hän pystyy dilaamaan asiat. Ja me oikeasti voidaan jättää asiat taaksepäin, kukaan mukaan samalla sivulla. Että jos oli jotain lannistumisia vuoden alussa, ehkä jotain pettymyksiä, ehkä teit itse väärän valinnan, mutta kun sä oot diilannut sen, sanot, Herra, mä teen parannuksen, mä teen suunnanmuutoksen, mä pahoillani mun sydämen asenteista, asioista, mitä mä sanoin, mitä mä puhuin, niistä suunnasta, minkä mä otin, mä palaan takaisin, Herra, sun täydelliseen tahtoon, ja nyt mä jätän ne vanhat taakse, Herra, mä haluan koko sydämestä puhtaasti seurata sun tahtoa, ja mä jätän ne asiat taakse, että et sä joka aamu herää syyllisyyteen johonkin semmoiseen, mitä tapahtui vuosia sitten. Eikö niin? Koska täällä ei ole yhtään ihmistä, jolla luonnollisesti on täydellinen tausta. Jeesus oli ainoa, joka oli synnitön. Raamattu sanoi, että jokainen meistä on syntiä tehnyt ja Jumalan kirkkautta vaille, mutta kiitos Herralle,
Jeesuksen verestä ja armosta, jonka kautta meidät on tehty puhtaaksi, pyhäksi ja kutsutuksi. Sano halleluja. Mutta se on ne sun ajatukset, sä ajattelet, että mä olen, tämmönen jäärä. Joskus sun pitää sanoa ääneen viholliselle se, mitä Jumalan sana sanoo, ja pysäyttää ne hullut ajatukset. Sun ääni pysäyttää hullut ajatukset. Jos et mitään muuta keksi, mitä sanoit, niin lue koko Efesolaiskirja ääneen kotona. Jos et sen jälkeen hymyile, niin lue uudestaan. Jos et silloinkaan edelleenkään hymyile, niin sitten tuu käymään kokouksessa. Me rukoillaan sun puolesta ja sitten sen jälkeen voit lukea se uudestaan. Jos pitää vielä kerrata, niin ei se haittaa. Niin monta kertaa, kun pitää kerrata, niin varmasti toimii, koska Jumalan sana ei tyhjänä palaa. Sano mukaansa aamen. Me puhuttiin perjantaina intohimosta Jumalan huonetta kohtaan. Sitä me tarvitaan, että me voi syttyä paloa. Me halutaan nähdä Jumalan suunnitelmien tapahtumia. Me puhuttiin siitä, kuinka tärkeä asia on se, että me ollaan kaikessa, että me tehdään kaikki pyhässä hengessä. Että meidän riippuvuus on hänessä. Ja sitten aamulla me puhuttiin uskon lahjasta, joka on ikään kuin työkalu, valtava ase, mikä meille on annettu, joka vie meitä eteenpäin. Oli, ilmapiiri oli hyvin ladattu tänä aamuna. Ja missä sitten jonkun näistä sessioista voit mennä uudestaan tsekkaamaan, me tehdään ne saataville vielä erikseen sitten editoituna. Mutta se, mitä me halutaan tänä iltana tehdä, että mä haluan, että sä oikeasti pystyt kirjoittamaan ylös sen näyn. Luetaan Habakukin kirjasta. Sano mun kanssa Habakuk. Jos jollakin on poikalapsi tulossa, niin se on yksi vaihtoehto. Raamatullisiin nimiin. Onko kukaan ikinä tavannut yhtään Habakukia Suomessa? Meillä on muutamia muita nimiä, Davideja on ja muita, mutta en ole kyllä yhtään Habakukia tavannut. Habakuk 2 ja 2 sanoo, Herra vastasi minulle ja sanoi, kirjoita näky. Sano mun kanssa, kirjoita näky. Ja piirrä selvästi tauluihin niin, että sen voi juostessa lukea. Eli on tosi tärkeää, että sä pystyt laittamaan ylös sen, mihin suuntaan sä oot menossa, että sä voit olla sopimuksessa sen kanssa, mihin suuntaan sä oot menossa. Jos se on, ehkä se, mitä sä kirjoitat ylös tänä iltana, ei edes näytä siltä, että se olisi mikään niin kuin, tosi hieno asia, sellainen, niin kuin, että sä viitsisit sen edes mistään katolta kuuluttaa. Se voi olla joku seuraava askel, mitä Herra on laittanut sun sydämeen sun avioliittoa kohtaan. Seuraava askelta sun yrityksessä, sun työpaikalla. Mutta että sulla on se suunta ja näky. Ja sä oot osana seurakuntaa, niin sä oot osana seurakunnan näkyä. Meidän näkyn on tavoittaa jokainen korva evankeliumilla. Eli kun sä oot osana seurakuntaa. Ja jos sä oot osana tätä seurakuntaa, niin hyvät hyssykät, jokaisen tulisi olla osana jotakin kristillistä seurakuntaa, joka on täynnä Jumalan henkeä ja jolla on näky ja joka on elossa. En suosittele kenellekään, että menisit pystyyn kuolleeseen paikkaan. Mutta on tärkeää, että jokainen meistä on osana seurakuntaperhettä. Meidän seurakunta ei ole ainoa. On muita seurakuntia. Mutta jokaisen tulisi olla osana. Että sä et ole yksinäinen ratsastaja, joka ratsastaa tuonne auringonlaskuun. Koppati, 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 koppati. Hattu päässä. Revolveri. Piu, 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 piu. Koppati, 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 koppati. Vaan meidät on kutsuttu olemaan osana perhettä. Jokainen meistä. Ja kun sä oot osana tätä seurakuntaa, sä tiedät, että mikä meidän näkyy. Sä oot osana sitä näkyä. Mutta sitten ne asiat, mitä Jumala on sun sydämelle laittanut. Että sä pystyt kirjoittamaan ne ylös. Että sä voit sanoa, että tää on se asia. Mä tiedän, että nämä on ne asiat, mitä Herra mun sydämellä on nyt laittanut. Ehkä ne voi kasvaa siitä, ne voi muuttua. Voi olla enemmän. Niin kuin jotain asioita, mitä me kirjoiteltiin ylös raamattukoulun aikana. Monet niistä on tapahtunut ja ne on tullut jo toteen. Mutta on suunta näkyy. Jotain, mikä on syntynyt Jumalan pyhästä hengestä. Mikä on taivaallista. Missä me saadaan olla mukana. Ja että sä voit pystyä kirjoittamaan ne ylös. Että sä tiedät, mihin suuntaan sä oot menossa. Ja sit sä voit joka päivä ottaa askeleita niitä kohti. Amen. Sano halleluja. Ja Habakuk 2:3 jatkaa sillä, näky odottaa vielä aikansa, mutta se rientää määränsä päähän, eikä se petä. Jos se viipyy, odota sitä, sillä varmasti se toteutuu, eikä se myöhästy. Sano mun kanssa, ei myöhästy. Halleluja. Tiedätkö, mulla on semmoinen tietoisuus, oli tänä aamuna, tässä illassa myös, että kun ne kaikki asiat, mitä Jumala on
synnyttänyt teissä hänen henkensä, hänen sanansa kautta, tulee toteen, niin tiedätkö, sillä tulee olemaan valtava merkitys Suomen maassa ja maailman kansakunnassa. Sen takia me asiat, mitä mä tänäkin viikonloppuna olen puhunut ne Jumalan pelossa. Koska mä ymmärrän sen mittakaavan, mitä sä kannat sun elämässä. Sillä on suuri vaikutus. Sä voit ajatella, että ei mun elämällä ole mitään merkitystä. Sun elämällä on paljon merkitystä. Sun elämällä on paljon vaikutusta. Ja vihollinen on valehtelija. Amen. Halleluja. Ja sitten ennen kuin me siirrytään tähän aikaan, missä mä haluan, että me hankkiudutaan eroesteistä. Ja sitten me yhdessä sopimuksessa tullaan rukouksessa ja tuodaan ne asiat, mitä Herra on teidän sydämelle laittanut. Mä annan sulle vielä yhden avaimen, joka meille suomalaisille, jotka joskus ollaan tuppisuita, on haastava asia. Kuinka moni on valmis kuulemaan sen? Amen. Hyvä. Mä luen sulle muutaman jakeen Nehemian kirjasta. Ja sitten mä luen sulle muutaman jakeen neljännestä Mooseksen kirjasta. Ja sitten me rukoillaan. Sano halleluja. Tiedätkö, että se näkyy toteutuu? Mä sanoin, että se näkyy toteutuu. Ja mä rukoilen, että semmoinen intohimo palo syttyy myös sun sisälle, että sä et ole semmoinen pense, että no ei se nyt ole niin tärkeetä. Tärkeet on vaan se, että yritetään vähän sen tässä. Mä oon niin kiitollinen siitä, että kun evankeliumi tuli minulle, että joku ei vaan vähän yrittänyt, vaan että joku antoi elämänsä evankeliumin edistymiseen Suomessa. Että se sanoma tavoitti sut. Jotkut teistä olette ollut pitkään jo uskossa. Jotkut teistä kuulitte 70-luvulla, 80-luvulla, 90-luvulla. Mä tein henkilökohtaisen päätöksen vuonna 1993 seurata Jeesusta ja kävin kasteella mun kotiseurakunnassa. Monet teistä olette ollut pitempään uskossa. Amen. Halleluja. Halleluja. Mutta yksi asia, mikä joskus on haastava, ja se on näyn puhuminen Suomessa. Me ei ymmärrä tästä voimaa. Mä sanon tämän vielä varoituksena, että sun tarvii kaikille puhua kaikista asioista, varsinkaan liian aikaisin. Mutta sulla pitää olla kyky puhua. Jos puhutaan avioliitosta, puhutaan perheestä, niin sulla tulee olla kyky, mistä te voitte rohkaista toinen toisiaan avioliitossa. Jos olet yksin, tai sitten mikä tahansa se yhteys on, missä sä olet, että sä opit puhumaan. Katsotaan yhdessä ensin Nehemian kirjan toisesta luvusta, jakeesta 18. Nehemian kirja, toinen luku, jäi 18. Kun Nehemia oli kertonut siitä näystä ja siitä Jumalan työstä, mitä hänen elämässä oli tapahtunut. Mä viittasin tähän perjantaina, mä en lue koko lukua, eikä aiempaa lukua siitä syystä. Nehemia 2.18. Ja minä kerroin heille, kuinka minun Jumalani hyvä käsi oli ollut minun päälläni. Ja myös mitä kuningas oli minulle sanonut. Ja sitten, huomaa mitä seuraa. Niin he sanoivat. Sano mun kanssa, he sanoivat. Eli ne ihmiset, kenelle Nehemia puhui, he sanoivat, nouskaamme ja rakentakaamme. Ja he saivat rohkeuden käydä käsiksi tähän hyvään työhön. He sanoivat, nouskaamme ja rakentakaamme. Eli se näky tuli Nehemian kautta. Mutta se ei jäänyt vaan näyksi. He sai siitä kiinni ja he sanoi, noustaan ja me rakennetaan. Eli sun sydämestä nousee, sä sanot, että nyt pois alta risut ja männyn kävyt. Tämä tulee tapahtumaan. Sun pitää ottaa se paikka, missä sä oot niin vakuuttunut siitä sun sydämessä, että mitä on tapahtunut ja mikä on Jumalan tahto, että se alkaa tulla sun suusta ulos. Ja sä sanot, että Jumala tulee ravistelemaan meidän maata vielä kerran. Hän on luvannut vierailla Suomessa vielä kerran, niin että porotkin tulee saamaan kosketuksen Pohjois-Lapissa. Niin suuri tulee olemaan ravistelu. Stadin City jäniksetkin saa kosketuksen. Ja täytyy kyllä sanoa, että ne on todella jumalattomia eläimiä, joten jos ne saa kosketuksen, niin silloin jotain suurta tapahtuu. Mutta niin kuin ymmärrätte, meidän kiinnostus on ihmisissä.
Me halutaan nähdä jokaisen sydämen muuttuvan. Ja me uskotaan, että jokaisella ihmisellä Suomessa on oikeus kokea Jumalan voima ja kokea Jumalan rakkaus ja kuulla ne hyvät uutiset. Me ei pystytä ketään käännyttämään. Mutta me uskotaan, että kun ihmiset saa nähdä, kuka Jeesus on, niin enemmän tulee sanomaan kyllä kuin ei. Koska ei ole ketään toista niin kuin Jeesus. Ihmiset tuhansittain halusi olla hänen seurassaan, kun hän oli maan päällä. Ja vielä kerran Herra tulee ravistelemaan meidän maata. Eli kun Nehemia kertoi sen näyn, mitä Jumala oli hänelle puhunut, mitä kuningas oli sanonut hänelle, miten se Jumalan voima, Jumalan käsi oli hänen yllä, niin ne ihmiset vastasi siihen, nouskaamme ja rakentakaamme. Eli se, mitä sun sydämessä on, sen täytyy tulla sun suusta ulos. Roomalaiskirja 10 sanoi, että sydämen uskolla me tullaan vanhurskaaksi, suun tunnustuksella pelastutaan. Toinen korintolaiskirja 4 puhuu siitä, että meillä on se sama uskon henki, me uskomme sen tähden me puhumme. Ei ole olemassa hiljaista uskoa, samalla kuin ei ole olemassa hiljaista ylistystä. Palvonta voi joskus olla hiljaista, mutta ylistys ei voi ikinä olla hiljaista. Jeesus sanoi, että nämä kivet huutaisi, jos te olisitte hiljaa, kun kuningas saapui Jumalan kaupunkiin. Silloin ääni, uskolla on aina ääni. Sen takia sun pitää oppia puhumaan sitä näkyä. Mä uskon, sen tähden minä puhun. Mä näen sen ja mä tulen saamaan sen. Sen takia mä sanon sen. Markuksen evankeliumi 11.23 sanoo, me voidaan sanoa sille vuorelle. Ja silloin kun me epäillä sitä, mitä me sanotaan, niin me saadaan nähdä se, mitä me sanotaan tulevan toteen. Vapaa käännös, mutta voit lukea sen sieltä. Markus 11.23. Sun äänellä on merkitys. Kun sä kirjoitat tänään ne asiat ylös, jotkut teistä ootte jo kirjoittaneet ne asiat, jotka te tiedätte, että nämä on Jumalan hengestä, niin ala puhua sitä näkyä. Ala puhua sitä näkyä. Amen. Ja mä en tarkoita, että sun tarvii kaikille sitä puhua. Joskus sä et halua mennä viholliselle puhumaan sitä, mitä Jumala on sun sydämelle laittanut. Mutta hyvässä yhteydessä ja ennen kaikkea, jos olet naimisissa tai sitten kun sulla on semmoisia hyviä ystäviä, jotka sä tunnet, että ne on oikeilla linjoilla. Ja sitten mä haluan vielä viimeiset kaksi jaetta sanoa sulle 4. Mooseksen kirjan 13. ja 14. luvusta. Me mennään siihen hetkeen Israelin kansan historiassa, he on vapautunut Egyptistä matkalla luvattuun maahan. Ja nyt Jumala sanoo, että käykää tsekkaamassa se maa, lähettäkää 12 vakojaa. Ja 12 vakojaa tuo sanoman, että minkälainen maa se on. Jokainen näistä 12 sanoo, että tämä maa on hyvä maa ja se on siunattu maa. Mutta 10 niistä sanoo, että me ei pystytä sitä vallottamaan. 2 sanoo, että te pystytte sen vallottamaan. 2 on sanoma, että tämä onnistuu. 10 on sanoma, että tämä ei onnistu. Ja mä haluan lukea nämä 2 jaetta sulle näiltä 2 eri todistajalta. Ensimmäinen on 4. Mooses 13.31, joka sanoo, ja Kaaleb koitti tyynnyttää kansaa nappisimmasta Moosesta vastaan ja sanoi, menkäämme sittenkin sinne. Sano mun kanssa, menkäämme sittenkin sinne. Suomen kieli on ehkä paras. Ja ottakaa se haltuumme, sillä varmasti me sen voitamme. Eli kun kaikenlainen napina oli Kaalebin ympärillä, niin hänen sisimmästään tuli, me vallotetaan tämä maa. Se on se, mitä sun sisällä pitää olla. Voi olla 1000 ihmistä sun ympärillä, joka on sun kanssa eri mieltä, mutta mä näen tämän asian avautumaan. Mä näen Suomen muuttuvan, mä näen sydänten muuttuvan. Mä näen, että tämä tilanne kääntyy. Ja Suomessa tullaan kunnioittamaan Jumalaa. Niin, että sä voit kävellä millä tahansa kadulla, jopa 3. linjalla Kalliossa. Ja sä kuulet, kun joku yristää Jeesusta sieltä avoimesta ikkunasta. Jos et joku joskus kävellyt Kalliossa, niin... Ja toinen jää, minkä mä halusin antaa, 4. Mooses 14, seuraava luku, jakeet 7 ja 8. Ja he puhuivat kaikille israelilaisen seurakunnalle näin. Maa, jota kävimme vakoilemassa, on Ylen ihana maa.
Jos Herra on meille suosiollinen, niin hän vie meidät siihen maahan ja antaa meille sen maan, joka vuotaa maitoa ja mettä. Kaksi eri todistusta, ja he eivät olleet vaan hiljaa. Suomessa olisiko sellainen tapa, että me kätketään ne asiat syvälle meidän sisimpään. Ja ne ei sieltä tule ulos. Ei millään. Se, niin kuin meillä on kotiryhmiä, me halutaan rohkaista aina johtajina, että kaikki saisi sanoa jotain. Joku voi, koska tiedätkö, kaikilla on jotain annettavaa. Jotkut ihmiset on sellaisia, että niiden pitää tehdä paljon työtä, että saa kaksi sanaa ulos. Toista on sellaisia, että niitä ei saa mitenkään hiljenemään. Tässä on hyvä olla sellainen tasaus, että ne, jotka aina puhuu, ne voi välillä hiljentyä. Ja ne, jotka ei ikinä sano mitään, voi välillä sanoa jotain. Mutta tietyllä on sellaisia ihmisiä, että on tosi vankala. Ja sitten kun sä rupeat kuulemaan, mitä heillä on sanottava, niin voi olla hyviä asioita. Valtavia asioita, mutta ne on niin kuin siellä syvällä sydämen sopukoissa. Meidän pitää oppia puhumaan sitä näkyä, minkä Jumala on meille annottanut. Sano mun kanssa amen. Että se voi olla sun suus. Mitä se on, mitä Jumala aidosti sun sydämessä herättänyt henkiin? Että sulla voi olla, sä oot kirjoittanut se ylös ja sä voit puhua sitä. Sano mun kanssa, kirjoita ylös ja puhu. Että sä voit puhua sitä. Tiedätkö, kun ne haasteet tuli ja painostus, kun suurin osa ihmisistä, mä kuulin joskus tämmöisen lainauksen, että suurin osa ihmisistä on useimmiten väärässä. Sen takia demokratialla on joskus haasteita. Mutta tiedätkö, suurin osa ihmisistä oli Joosua ja Kalebia vastaan. Mutta heidän sisimmästä näytti siltä, olisi parempi ollut olla hiljaa. Mutta heidän sisimmästä nousi, me voidaan vallottaa tämä. Näet sä, miten usko toimii? He usko sydämessä, Jumala on sanonut. Usko perustuu aina siihen, mitä Jumala on sanonut. Jumalan sana on Jumalan puhetta sinulle. Ja mitä hän on sanonut, hän tuo toteen. Maailman kansakunnat tulee tietämään, että on maa nimeltä Suomi ja sieltä tulee parhaat lähetystyöntekijät. Sä voit kaivaa nenää ja miettiä, en minä tiedä, onko tuo oikeasti noin. Mutta tiedätkö, kun sä tiedät sen, mitä Jumala on sun sisällä laittanut, sä alat puhua sitä, niin asioita tapahtuu. Sano mukaan se vielä, kirjoitan ylös ja puhun. Se on tosi tärkeää, että sä puhut näkyä ja sä opit puhumaan näkyä. Sä opit kommunikoimaan sitä. Ja varsinkin, jos sä oot palvelutyössä, niin ihmisten pitää kuulla, että mitä se on, mitä sun sydämessä on. Ihmisten pitää kuulla, mitä sulla on. Ja jos sä oot pastori, minkä takia ihmisten pitää tulla sun seurakuntaan? No meillä on tällainen kokoontuminen. Siellä on musiikkia ja velikitaralla. Onhan se kiva joskus olla yhdessä. Ja joskus siis seurakunnalla aidosti voi olla taivaallinen näky, mutta kysymys on vaan ollut siitä, että se henkilö, joka on siellä vastuussa, ei vaan ikinä oppinut puhumaan sitä näkyä. Että ne aarteet on kätketty sinne sisäänämmeen, mutta ne ei ikinä tullut toteen. Ja sen takia meidän sanat on niin arvokkaita, koska tiedätkö, jos sulle tulee hullu ajatus mieleen, niin jos se jää sun mieleen, niin tiedätkö, se jää silloin istuttamatta. Mutta jos sä päästät sen sun suusta, niin se on niin kuin siemen, joka kylvetään. Sen takia on parempi välillä laittaa käsi suun eteen, olla hiljaa ja lähteä lenkille. Ja sitten kun tuut lenkiltä, vähän niin kuin äiti sanoi aikanaan, että jos ei sulla ole mitään hyvää sanottavaa, niin ole hiljaa. Suusuppuun, eikö niin? Onko täällä ketään, kenen äiti sanoi niin? Ei, yksi sano, mutta sulla on puoliamerikkalainen äiti, niin se johtuu siitä. Ehkä se on amerikkalainen sanonta. Did they say that in Philippines? No, they do. You said. Kiitos Herralle. Amen. Puhua näkyä. Jättää vanha taakse. Voitto niistä asioista, että ne ei enää vaivaa sua. Sä kirjoitat sen ylös ja sitten sä puhut. Sä tiedät, mikä se on ja sä puhut sitä. Ja tiedätkö, katso mitä, sä tulet näkemään, mitä Herra tulee tekemään seuraavan
muutaman kuukauden aikana. Kuinka monta viikkoa meillä on vielä jäljellä? Onko meillä 3 kuukautta, yli 3 kuukautta jäljellä? Kun meillä on loka, marras, joulu. 3,5 kuukautta jäljellä tätä vuotta. Ja sitten uuteen vuoteen, mitä Herra tulee tekemään. Mä en ole ikinä ollut niin innoissaan tulevaisuudesta kuin just nyt. Ja kyseessä ei ole joku hypetys, vaan mulla on oikeasti semmoinen odotus hengessä, että nyt tapahtuu valtavia asioita. Mutta myöskään kysymys ei ole vaan siitä, että 1 tai 2 menee eteenpäin, vaan kysymys on siitä, että jokainen menee eteenpäin. Siinä paikassa, mitä Herralla sulle on. Saiko kaikki laitettua sinne? Mä pyydän ylistysryhmää mukaan. Ylistysryhmä voi pistää taskuun vaikka ne paperit, jos sulla on. Sä just mietit, että nyt päästään tätä ja nyt mut tuodaan palvelemaan. Mutta saiko kaikki kynään, saiko kaikki, jos joku tuli vähän myöhässä, jos tulit myöhässä tai sitten liityit mukaan vaikka linjoille, niin voit ottaa palan paperia. Meillä on täällä kokousavustajalla papereita, jos tarvitset vielä. Niin yhteen paperiin laita se, ne asiat aidosti, mitä Jumala on sun sydämelle laittanut, mitkä sä tiedät, että on Jumalan hengestä. Niin me tullaan niissä asioissa, oliko tuolla joku tarvii? Lippulappuja, se on virallinen termi seurakuntapiireissä, lippulaput. Ja mahdollisesti kynää, että ensimmäisen lappuun, ne asiat aidosti, mitä Jumala on sun sydämelle laittanut, älä keksi jotain, mikä ei ole aitoa. Ja sitten toiseen lappuun, jos sulla on jotain semmoisia esteitä, sä tiedät, että joku asia, mikä aina tulee ponnahtaa siihen eteen, joku tilanne. Ja joitakin asioita Herra kohtaa meidät, haastaa meitä kohtaamaan niitä, niin kuin mä aikaisemmin sanoin. Mutta me halutaan oikeasti tuoda ne asiat ja kerta kaikkiaan rukouksessa saada niissä voitto tänä iltana, ettei ne asiat pidä meitä paikoillaan, koska kuinka moni tässä paikassa tietää, että Jeesuksen nimi on yli kaikkia muita nimiä. Ja Jumalan voima on yli kaikkia muuta voimaa. Amen. Ja mä uskon, että Herra on antanut monille myös strategian siihen, että miten sä navigoit seuraavaan vaiheeseen. Mä uskon, että jokaisella täällä on se seuraava vaihe, jos sä oot vaan kuulijainen. Mikä on se seuraava askel? Mikä on se seuraava askel? Jollekin se voi olla, että sä menet pyytämään apua. Että hei, mä tarviin tässä asiassa apua. Voitko auttaa? Mä tarviin ymmärrystä tähän asiaan, että mä saan sen ratkaistua. Jollekin Herra on puhunut, sun pitää mennä kasvoilleen Herran eteen. Etsiä siihen vastausta. Jollekin on aika jättää se mukavuusvyöhyke, astua eteenpäin uskossa niissä asioissa. Mä uskon, että jokaisella on se seuraava askel sydämessä ja tiedossa. Eli me tehdään 2 asiaa. Yksi niistä on se, että me tullaan sopimukseen niistä asioista yhdessä seurakuntana, jotka Herra on sun sydämelle laittanut. Ja toinen asia on se, että hetken kuluttua me tuodaan tänne viralliset roskakorit tänne eteen. Kun me yritetään ylistämään Herraa, niin me heitetään ne asiat rukouksessa, pyhässä hengessä menemään, jotka on estänyt meitä. Ja me sanotaan, että nyt on aika mennä eteenpäin. Nämä asiat ei tule estämään meitä menemästä eteenpäin niissä asioissa, mitä Herralla meille on. Koska monesti, kun sä kirjoitat asioita ylös, niin ne näyttää naurettavilta, kun sä luet ne. Ja tuo estää minua menemästä eteenpäin. Ei. Ja sit sä vaan annat. Tilanteet on erilaisia. Ne on erilaisia esteitä, joten me vaan tänään luotetaan Herraan. Sano halleluja. Halleluja. I think we're gonna need some praise in just a moment. We need some praise. I think we need to make some noise. Halleluja. Nostaa yhdessä seisomaan. Ota se näkylappu ensimmäisenä käteen, missä on niitä asioita, mitä Herra on sun sydämelle laittanut, mitkä sä tiedät, että Jumalan tahdon mukaan. Tuu sun kanssa rukoilemaan. Liity mun kanssa seuraan. Koska 2 on aina parempi kuin 1. 2 yhdessä sopii. Halleluja. Eli nyt kun me rukoillaan yhdessä, niin me tullaan sopimukseen niistä asioista, jotka on aidosti taivaallisia. Älä naura mun näylle. Tää on ne mun tuuri. Se on sun henkilökohtainen lappu, ei hätää.
taitoin sen sätnästä. Pidä sitä kädessä, pidä sitä, missä on se näkyy. Nyt rukoillaan näiden näön puolesta yhdessä. Koota sun ääni, voit rukoilla. Sukoit uusin kieli, voit rukoilla. Kiitos Herra, sä sun sana sanoi, että sisimmässäsi sinä ilmoitat heille totuuden. Meidän sisimmässä sinä ilmoitat. Kiitos Pyhä Henki, sinä puhut just salaisuuksia Jumalalta ja sinä ilmoitat ne meidän hengelle. Ja kiitos Herra, että sinun äänesi on selkeä tässä paikassa. Tiedot, että ne, joita Herran henki johdataan Jumalan lapsia, Raamattu sanoo. Ja että me todella ei kuulla. Sanoit, että lampaat kuulee sinun hyvän päivinen ääni ja he ei kuule vierasta ääntä. Ja tosiaan Jumalan lapset on Pyhän Hengen johdattamana. Kiitos Herra. Kiitos Herra. Jokainen suunnitelma sinulta. Kiitos jokainen unelma sinulta. Niin se tulee toteutumaan Jeesuksen nimessä. Herra, kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Sinä et synnytä ihmisiä turhaan. Halleluja. Sinä et puhu meille asioista turhaan, vaan kun sinä sanot, niin se tulee tapahtumaan. Kiitos Herra. Halleluja. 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 Sä saat kaiken kunnian. Halleluja. Kiitos Herra. Oh, halleluja. Sano halleluja.